Moro! Tänään valmistetaan kanansiipiä eli vinksejä. Elikä, mulla on nyt tässä esikypsennettyjä pakasteproitsuja. Tämmönen laatikollinen 4,5 kiloa. Tämmöisiä löytyy ainakin City Marketista ja jostain tukuista. Kastikkeena käytetään Texas Peten hot saucea ja margariinia. Ja tulisuus haetaan tuoreesta habanerosta. Lämmitys tulee tapahtumaan rasvakeittimessä, koska minulta tämmönen löytyy. Ja uunisiivethän on ihan pakarista. Ei muuta kuin siivet keittimeen, 5 minuuttia, 180 astetta. Optimaalinen rapeus ja maku. Siivet pois keittimestä, heitetään soosin sekaan. Ei muuta kuin pöytään ja syömään.